nyt jatkamme saamalla tietoa tutkimustyön tuloksista. Meillä on Marjut Jyrkinen ja Jukka Lehtonen. Marjut on tutkimusjohtajana ja Jukka Lehtonen toimii vanhempana tutkijana We All-hankkeessa aiheena risteävät erot ja sukupuolen moninaisuus. Olkaapa hyvät. Arvoisa yleisö, hyvät järjestäjät, lämpimästi kiitoksia tästä kunnia tehtävästä, että saamme olla tässä alussa puhumassa kollegani Jukka Lehtosen kanssa niistä näkökulmista, jota We All-hanke tutkimuksellaan voi tuoda tähän sukupuolen moninaisuudenkin kenttään, erityisesti työelämän ja koulutuksen alueilla. Tämä hankkeemme, mitä kutsumme We All, me kaikki, We Alla, on suomeksi kutsumme sitä yhteiskunnallisesti ja taloudellisesti kestäväksi tulevaisuuden työelämätutkimusprojektiksi. Ja hankettamme rahoittaa Suomen Akatemia, strategisen tutkimuksen neuvosto, ja kiitoksia sinne suuntaan toki myöskin. Ja tutkimusprojektimme alkoi tuossa 2015 lopulla, ja tarkoitus on jatkaa aina 2020 loppuun. Ja nämä strategisen neuvoston hankkeethan ovat sellaisia pitkäjänteisen tutkimuksen rahoitusmuotoja, uusi instrumentti, ja sillä tavalla tarkoitus on myöskin vastata yhteiskunnan olemassa oleviin, esiintyviin, uusiinkin ongelmiin. Ja olemme osa, tämä konsortiomme on osa tasa-arvoinen yhteiskuntaohjelmaa. Ja tämä on monitieteinen konsortio, jossa on kolme eri yliopistoa, Helsingin yliopisto, Jyväskylän yliopisto ja sen kauppakorkeakoulu ja hankkeen Svenska Handelshögskola. Ja tässä näette tutkijoita ja ryhmien johtajat. Ja Jukka on tämän Helsingin pään PI, eli ei ole kuitenkaan private investigator, mutta jotakin vähän siihen suuntaan. Ja Anna-Maija Lämsä Jyväskylästä ja Charlotte Niemistö on sitten tuolta hankkeelta. Ja tosiaan voitte tutustua hankkeeseen siellä meidän toimintamme kotisivuilla We All Finland ja myöskin Facebookissa. Ja tämä ohjelmakysymykset, mitä Suomen Akatemia antoi näille hankkeille, joista oli kauhean suuri ja kova kilpailu, olivat seuraavanlaiset. Mitkä ovat eriarvoisuutta tuottavat mekanismit nyky-Suomessa? Miten tasa-arvoa voidaan edistää peruspalveluiden ja etuusjärjestelmien uudistamisen yhteydessä? Ja kolmantena hieman kryptinenkin ja pitkä kysymys, miten parhaiten huolehditaan siitä, että yksilötasolla, ryhmätasolla, instituutiotasoilla on käytettävissä kaikki ne kyvykkyydet ja inhimilliset voimavarat, jotka mahdollistavat sopeutumisen peruspalvelu- ja etuusjärjestelmien uudistukseen tasa-arvoisesti. Meidän lähtökohtamme on työelämä, työelämän tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistäminen. Ja lähdemme siitä, että yhteiskunnallinen ja taloudellinen kestävyys edistää tasa-arvoa ja myös toisinpäin. Tasa-arvo edistää myös taloudellista menestystä, yhteiskunnan stabiilisuutta, ihmisten hyvinvointia. On tärkeää nähdäksemme, että ihmisillä on mahdollisuus toteuttaa itseään, osallistua taloudelliseen toimintaan, työskennellä ja kokea oma työpanoksensa merkitykselliseksi ja että se tuottaa hyötyä, tulosta myös muille. Ja siinä osallisuus, hyvinvointi ja elämänlaatu ovat ne asiat, joihin keskeisesti kohdistamme katseemme. Tämän oman hankkeemme tavoitteet ovat ensinnäkin tuottaa tieteellistä tietoa niistä organisaatioihin liittyvistä yhteiskunnallisista toimintakäytännöistä, politiikoista sekä johtajuudesta, jotka toisaalta tukevat ja toisaalta voivat myöskin rajoittaa moninaisten ihmisryhmien mahdollisuuksia toimia, edetä työelämässä arvostamallaan tavalla, siten, että hyvinvointi ja tasa-arvo toteutuvat. Toinen tärkeä lähtökohta on, että meillä on aktiivinen dialoginen sidosryhmäyhteistyö, tarkoituksena on myöskin kuunnella tarkasti sidosryhmiä, tehdä yhteistyötä, tuottaa tietoa myös yhdessä. Ja THL on yksi esimerkki meidän loistavasta 20 sidosryhmäyhteistyön tahoista.
paikalla on myös monia muita. Ja toisaalta myöskin se, että tieteellisen tiedon tuottaminen, muuttaminen toiminnaksi on usein niin, että se tieto vaikka sitä tuotetaan, jos se jää sinne tieteellisten artikkeleiden ja toisten tutkijoiden luettavaksi, lähinnä joissain kansainvälisissä journaaleissa, se ei ikinä kosketa oikeastaan sitä yhteiskuntaa, poliittista päätöksentekoa. Ja nyt on tarkoitus tehdä sillä tavalla myöskin painottaa sitä, että täytyy myöskin se tieto saada sellaiseen muotoon, että myöskin poliittiset päätökset tekijät, heidän on helppo se löytää ja tukeutua siihen. Ja meidän tutkimusongelmamme on se, että katsomme, minkälaiset organisatoriset ja toisaalta yhteiskunnalliset tekijät, johtajuus, voivat rajoittaa moninaisten ihmisryhmien mahdollisuuksia työelämässä ja miten nämä mahdollisuudet voidaan muuttaa toiminnaksi. Ja kärkenä tietenkin se, että hyvinvointi ja tasa-arvo toteutuvat. Meillä on tämmöinen, ministeri puhui viittasi pinkkiin väriin, ja pinkki väri on myöskin meillä täällä mukana tiiviisti. Pinkki ensimmäinen tiimi on muuttuvat hoivavastuut, työ- ja perhesuhteet. Toinen osa-alue liittyy sosiaaliseen ja inhimilliseen kestävyyteen työorganisaatioissa. Ja kolmas, josta nyt tänään enemmän sitten puhutaan, tai Jukka jatkaa puhetta, on moninaisten ihmisten pääsy työelämään. Ja kaikissa näissä osa-alueissa kerätään aineistoja, mutta niissä on myöskin yhteisiä kysymyksiä. Ja tutkijat, me ollaan kaikki mukana useissa eri osioissa. Mutta toisaalta me myöskin keräämme yhteistä aineistoa, josta esimerkkinä on juuri valmistunut suuri laaja laadullinen media-aineisto, jossa lähtökohtana on nimenomaan laaja-alaisesti tarkastella moninaisia eroja ja niiden risteymiä. Ja teoreettinen tausta meillä on oikeastaan kahteen asiaan nojaava. Toisaalta nobelisti Amartya Senin eettinen kannanotto capabilities approach, mahdollisuuksien muuttaminen toiminnaksi, ja nimenomaan tämän osa-alueen kautta liitämme sen myöskin intersektionaaliseen näkökulmaan, semmoisen lähestymistapaan, jossa pohditaan, kuinka risteävät ja toisiaan leikkaavat erot ja eronteot, kuinka, millä tavalla ne tuottavat eriarvoisuutta ja toisaalta etuoikeuksia. Ja tarkastelemme erityisesti ikää, sukupuolta, sukupuolen moninaisuutta, luokkaa, niin sanotusti etnisyyttä, seksuaalisuutta, alueellisuutta, paikallisuutta. Ja intersektionaalisuus, risteävät erot, tämähän on ollut aika pitkään olemassa oleva tutkimussuuntaus, mutta toisaalta ehkä rantautunut vähän myöhemmin sitten tänne meille. Ja lähtökohtana siis voidaan ajatella, että se on metodologinen ja teoreettinen näkökulma, mutta myöskin aktivismin pohja. Ja traditionaalisesti voidaan ajatella, että identiteettipolitiikka on perustunut siihen, että eri vaikkapa kansalaisjärjestöt ajavat jonkun tietyn epätasa-arvon näkökulmaa. On se sitten sukupuoli tai on se sitten ikä tai muu. Nyt intersektionaalisessa näkökulmassa ja lähestymistavassa on tarkoitus katsoa niin, että miten voidaan myöskin toimia yhdessä ja tuoda esiin niitä leikkauspintoja ja risteymiä. Nämä samanaikaiset ja moninaiset yhteiskunnalliset ja kulttuuriset kategoriat, identiteettipositiot, ne tuottavat yhdessä uudenlaisia marginalisaatioita, etuoikeuksia. Toisaalta etuoikeuksia. Ja nämä, jotka juurtavat monista eri yhteiskunnallisista oloista, historiasta, valtarakenteista, vaikka se, että kategorioita on olemassa, toki niitä voidaan myöskin kiistää, ovatko merkityksellisiä, mutta niitä kategorioita meille rakennetaan, me uusinnamme niitä. Ja toisaalta on kysymys siitä, että nämä kategoriat eivät välttämättä ole
muuttumattomia, vaan ehkä jos ajatellaan vaikka, olettaisin, että seuraavissa puheenvuoroissa käsitellään myöskin sukupuolen näkemystä sukupuolesta ja millainen se on ollut kenties 10 vuotta sitten, se pipolaarisuus, joka siellä on myös nyt tällä hetkellä kehittynyt johonkin aivan muuhun suuntaan, tullut monimuotoisemmaksi ja inklusiivisemmaksi. Ja voin ajatella, että intersektionaalisuudesta sen historiassa luokka, sukupuoli ja niin sanotusti rotu on ollut sellaisia lähtökohteja, joista erityisesti mustat feministit kritisoivat feminististä liikettä, bell hooks muun muassa. Se, että feministinen liike oli liian valkoinen ja ei ottanut erityisesti mustien naisten sosiaaliselta statukselta olevia, heikommassa asemassa olevien naisten asioita huomioon. Ja tätä kautta se kritiikki on toki myös feministisessä liikkeessä, naisasialiikkeessä, monissa muissakin liikkeissä myöskin sitten tuonut muutoksia. Toisaalta voidaan ajatella, että tämmöinen Big Six ajattelu, että mitkä kaikki tämmöiset kategoriat tai positiot ovat relevantteja. Voidaan ottaa luokan, sukupuolin, etnisyyden tai rodun lisäksi myöskin ikä, vammaisuus, seksuaalisuus. Nämä on tämmöinen tyypillinen. Mutta toisaalta myöskin voidaan ajatella, että miten paljon, mitä kaikkea muuta tähän liittyvää täytyisi ottaa, vaikkapa uskonto. Ja tätä tietysti listaa voi ajatella jatkettavan loputtomiin, ja tämä on yksi sellainen niin kuin tutkimuksessa paljon keskusteltu asia, että mihin se raja menee. Ja taas toisaalta se, että tarkastellaanko niitä kategorioita as such sellaisenaan, vai kritisoidaanko näiden kategorioiden olemassaoloa, vai kenties siltä väliltä, onko niin, että tarkastelemme kriittisesti kategorioiden välisiä suhteita, mutta huomaamme myöskin, että niillä on oma merkityksensä. Ja Leslie McCall, joka on yksi tämmöisiä isoja nimiä intersektionaalisuuden alueella, niin hän on väittänyt, että intersektionaalisuus on oikeastaan tärkein tähän asti oleva teoreettinen lähestymistapa, joka feministinen tutkimus ja kriittinen tutkimus on tuonut esiin. Ja itse asiassa tähän nyt mä lopetan tämän, mutta mä otan muutaman esimerkin, jos mä johdattelen Jukan. Eli meillä on tuossa hankkeessa muun muassa sellainen kuin positiivinen kierre työelämään. Ja siinä me tarkastelemme ikää, sukupuolta, alueellisuutta, luokkaa. Meillä on olemassa miesten tutkimusta, muun muassa isäjohtajien, erilaisten eri positiossa olevien, eri sektoreilla olevien isäjohtajien eri alueilla olevien isäjohtajien tilanteita. Tässä toisaalta, jos mä johdattelen nyt Jukkaan, myöskin erilaisia tutkimuskohteita, myöskin erilaisten miesten työelämä ja koulutus, tai erityisesti työelämä näkökulmia, ja siinä myöskin nuorten osuus tulee esiin ja se, että kuinkapa vaikka ei-heteroseksuaaliset transnuoret, kuinka he kokevat koulutuksen ja toisaalta myöskin sitten sen työelämään pääsyn. Kiitos, Marjut. Eli jatkan tästä sukupuolen moninaisuuden käsittelyllä. Ja sehän on tämän intersektionaalisuuden lisäksi oikeastaan tällainen toinen lähtökohta, joka jollain tavalla haastaa tai kyseenalaistaa perinteistä tasa-arvopolitiikkaa ja tasa-arvoon liittyvää tutkimusta, jossa aika usein on niin kuin lähtökohtana tämä naismies toisiaan täydentävä tai toisilleen vastakkain aseteltu niin kuin lähtökohtamalli. Ja tämä sukupuolen moninaisuus on nyt ihan tämänkin vuoden aikana niin hyvin ajankohtainen teema, paitsi tämä ministeri Rehulan esiin nostama lainsäädäntöuudistus, tasa-arvolain uudistus, niin siinä sukupuolen moninaisuus on ihan uudella tasolla esillä politiikassa myöskin tämä koulutukseen liittyvä, hän mainitsi tämän oppaan tekemisen, mutta myöskin opetussuunnitelmadokumenteissa peruskoulun osalta niin sukupuolen moninaisuus on siellä näkyvissä ihan eri tavalla kuin aiemmin, ja olettaisin, että myös tulevaan lukion opetussuunnitelmassa tulee jollain tavalla huomioiduksi. Sitten on paljon keskusteltu tasa-arvosta avioliitosta. Se on myös sellainen, mikä liittyy sukupuolen moninaisuuteen.
translainsäädäntö, niin sanottu translainsäädäntön uudistamistarpeet. Tänä vuonna myös lapsiasiavaltuutettu ja ETENE on ottanut kantaa intersukupuolisten vauvojen heihin kohdistuneihin toimenpiteisiin, joilla heitä on pyritty muokkaamaan paremmin soveltuviksi tähän kaksijakoiseen ajattelumalliin. Ja mediassa on paljon keskustelua sukupuolen moninaisuudesta, ainakin suhteessa siihen, mitä se on ollut 10 vuotta tai 20 vuotta sitten. Myös transaktivismi on saanut uudenlaisia muotoja. Sehän ei ole sinänsä uusi ilmiö ihan alusta asti, jos ajattelee ensimmäistä seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjärjestöä 60-luvun lopussa, joka Suomeen perustettiin, niin siellä oli mukana yhtenä perustajajäsenä transvestiitti mies. Että tämä on niin kuin pitkäjänteistä toimintaa, transaktivismi sinänsä, mutta uudenlaisia muotoja. Ja myös tutkimuksessa, esimerkiksi sukupuolen tutkimuksen oppiaineissa, jossa me Marjutin kanssa työskennellään, niin siellä tehdään paljon transtutkimusta ja paljon myös transopiskelijoita mukana. Transaktivismin ja tutkimuksen yksi esimerkki on se, että paljon tieteellisessä lehdissä on teemanumeroita aihepiiristä julkaistu viime aikoina ja tulossa lisää. Tällä hetkellä on Ruotsissa Karlstadissa menossa kolmannet pohjoismaiset transtutkimuksen päivät nyt samaan aikaan. Turussa oli viime vuonna vastaava tapahtuma. Eli tässä on niin kuin paljon niin kuin monella tasolla virikkeellistä toimintaa. Mutta tämä silti asettaa monenlaisia haasteita sukupuolen moninaisuuden tematiikka, jos ajattelee vaikka sitä, että miten se haastaa perinteistä ajattelutapaa, mikä on edelleen hyvin vallitseva meidän kulttuurissa ja myös ihan tasa-arvopolitiikassa ja sukupuolen tutkimuksessakin. Se haastaa totuttuja käytäntöjä, toimintamalleja ja kulttuureja. Että on helppo ehkä olla sitä mieltä, että tämä aihe on tärkeä, mutta sitten kun pitäisi niitä ihan omia henkilökohtaisia käytäntöjä muuttaa tai työpaikan käytäntöjä, miten esimerkiksi tässä tilassa nämä vessat voisi saada sellaiseksi, että siellä huomioitaisiin moninaiset ihmiset sukupuolen osalta. Tietoa, osaamista, koulutusta, tiedotusta ja tutkimusta tarvitaan ja hyviä ideoita ja malleja. Mutta että yksi sellainen haaste, mikä tähän liittyy, niin paljon on myös vastarintaa. Ja se näkyy ihan niin kuin poliittisten puolueiden toiminnassa. Saatetaan käyttää pelkoja ja ennakkoluuloja hyödyksi omassa poliittisessa kampanjoinnissa. Mutta että musta tuntuu, että suurempi ongelma Suomessa oikeastaan on se, että se hiljainen vastarinta, mikä näyttäytyy sellaisena, että ei haluta oikein tunnistaa tätä teemaa, ei olla valmiita muuttamaan niitä omia toimintakäytäntöjä ja ajattelun lähtökohtia. Ja se ei tietysti aina olekaan kauhean helppoa. Vaikka aika arkisilla toiminnan muutoksilla niin saa jo paljon aikaiseksi ja ihan tänään voi ihmiset alkaa muuttaa omaa toimintaa, että loppujen lopuksi sillä tasolla on aika helppo tehdä asioita, että ottaa tämän asian miettiä asioita ja miettiä omia ajattelumalleja ja muuttaa sitä omaa toimintaansa, puhetapoja ja muuta. Et sillä tavalla se on niinku helppoa, mutta on myös paljon niinku haasteita, mitä liittyy tähän sukupuolen moninaisuuteen ja sen ymmärtämiseen. Ja se johtuu pitkälti siitä, että se on ilmiönä hyvin moninainen asia. Et voidaan miettiä esimerkiksi sitä sukupuolen moninaisuutta, että siihen liittyy esimerkiksi se, että miten itsensä kokee sukupuolen näkökulmasta, miten ilmaisee sukupuolta, ja miten määrittelee omaa sukupuolta. Että onko henkilö esimerkiksi sellainen, joka kokee olevansa mies, käyttäytyy feminiinisesti, määrittelee itsensä mieheksi. Tai että on kokemukseltaan sukupuoleton, ilmaisee itseään lähinnä naisena sen takia, että tulee paremmin toimeen vaikka kouluympäristössä tai työympäristössä naisilmaisun kanssa. Ja määrittelee ehkä itsensä sillä tavalla, että ei haluaisi määritellä millään näillä olemassa olevilla termeillä. Näitä on hirveän monenlaisia niin kuin vaihtoehtoja. Mä ajattelen, että jokaisella on yksilöllinen tapa olla osa tätä sukupuolen moninaisuutta.
Näistä eri sukupuolen ymmärtämisen tasoista, niin tämä juridinen sukupuoli on oikeastaan ainoa, missä meillä on vain kaksi vaihtoehtoa. Että kaikilla muilla tasoilla niin sitä moninaisuutta ilmenee hyvin monin tavoin. Moninaisuutta lisää myös se, että ihmisen elämän kaaren aikana niin tapahtuu muutoksia siinä, miten kokee ja ilmaisee sukupuoltaan ja miten sitä määrittelee. Mä ajattelen, että sukupuoli on henkilökohtaisella tasolla varsin muuttuva ja joustava, vaikka sit haluaisikin itse uskoa siihen, että oma sukupuoli on aina sama ja jo niin kuin ruumiista johtuva asia, mikä sitten kehdosta hautaan säilyy samana, niin en usko, että sellaiseen on oikein kenelläkään mahdollisuuksia. Tähän ei liity pelkästään ihmisiin ja ihmisryhmiin tämä sukupuolen moninaisuus, vaan kaikenlaisiin käytäntöihin, meidän kieleen, meidän tapoihin rakentaa just vaikka niitä vessoja. Ja miten siellä on otettu huomioon se moninaisuus. Ja yksi lähtökohtaongelma jo tässä pelkässä sukupuolen moninaisuuden tai sukupuolisanassa niin on se, että jos me mietitään, että mitä se sukupuoli tarkoittaa, suku, sukulaisuus, suvun jatkaminen, puoli, kaksi puolikasta, naispuoli ja miespuoli kohtaa ja jatkavat sukua, niin on lähtökohdilta aika tällainen heteroseksuaalinen ja kaksijakoista sukupuoliajattelua ylläpitävä käsitteenä, ja silti me käytetään sitä. Eli me joudutaan jatkuvasti tekemään kompromisseja jo niin kuin sanallisesti, käsitteellisesti, kun me puhutaan näistä ilmiöistä. Et se tuo omanlaisia haasteita. Sitten toinen yleinen ongelma tässä sukupuolen moninaisuuskeskustelussa on se, että useinhan ihmisille tulee ensimmäisenä mieleen transihmiset. Mutta sukupuolen moninaisuushan on sellainen ilmiö, että siihen kaikki ihmiset jollain tavalla sisältyy, asettuu osaksi sitä moninaisuutta omine kokemuksineen ja historioineen. Ja näillä, mä en näitä kaikkia tässä luettele, mitä ongelmia näihin terminologisiin ratkaisuihin sisältyy. Niitä on monenlaisia. On vähemmistöasetelma, toisaalta se, että ketä on sitten ne enemmistö. Helposti se enemmistö näyttäytyy jotenkin yhdenmukaiselta, että on sitten selkeästi miehiä tai naisia, mutta ei se niin yksinkertaista ole, koska tämä moninaisuus todellakin kattaa kaikki ihmiset. On käännöksiin liittyviä ongelmia, koko tämä lääketieteellinen historia, mikä tässä on taustalla, mikä edelleen varsinkin sukupuolivähemmistöön kuuluvia ihmisiä monin tavoin leimaa. Ja sitten moninaisuutta lisää myös nämä risteävät erot, mitkä on myös merkityksellisiä sukupuolen moninaisuuden tarkastelun näkökulmasta. Sanon vielä lopuksi tässä muutamia esimerkkejä siitä, että miten tässä VOL-hankkeessa tätä sukupuolen moninaisuutta käsitellään. Maritto tuossa jotain mainitsikin, ja yksi näistä esimerkkeistä on nuoriin liittyvä tutkimus, jossa analysoidaan, on nyt tällä hetkellä analysoitu lähinnä sukupuolen näkökulmasta transnuorten kokemuksia työelämässä ja koulutuksessa ja uravalintatilanteissa, ja jatkossa entistä tarkemmin niin niitä tarkastellaan myös asuinpaikan ja yhteiskuntaluokan näkökulmasta. Mutta nyt jo alustavasti voi sanoa, että siellä esimerkiksi tämä sukupuolen ilmaisun osalta, että transnuoret, jotka asuu maaseudulla, niin useammin kouluyhteisöissä ja työyhteisöissä salaa sen oman sukupuolikokemuksensa kuin esimerkiksi pääkaupunkiseudulla, että tässä on selvästi tällaisia eroja löydettävissä. Toisaalta yhteiskuntaluokka, sekin on sellainen asia, että ei ole juuri aikaisemmin Suomessa tehty tutkimusta yhteiskuntaluokan osalta transihmisten elämästä. Siellä esimerkiksi on tullut esiin, että nämä työväenluokkaisen taustan omaavat transnuoret niin useammin opiskelee ammatillisissa oppilaitoksissa kuin lukioissa, ja heitä on myös sitten näissä koulupudokkaissa useammin kuin keskiluokkaisen taustan omaavia. Eli vastaavan kaltaista kuin yleisestikin on, mutta on myös tärkeää tuoda sitä niin kuin transnuorten osalta sitä tilannetta esiin. Sitten tämä media-aineisto on yksi sellainen aineisto, josta voi myös tarkastella sitä, miten sukupuolen moninaisuus ja toisaalta tämä sukupuolen kaksijakoisuus rakentuu osana työelämää ja koulutuksen keskustelutapoja.
Ja sitten yksi sellainen haaste, mikä ehkä niin kuin tasa-arvopolitiikassa usein on, että miten näitä kartoituksia tehdään, miten kyselyjä tehdään, ja samaten tutkimuksessa, varsinkin tilastollisten kyselyjen osalta, niin on haasteellista, että miten tämän moninaisuuden saisi sijoitettua sinne, että voisi haastaa sitä naismiesasettelua, joka rajaa osan vastaajista pois, eikä sitten kerro sitä tilannetta kauhean niin kuin moninaisella tavalla. Sitä analysoidaan myöskin tässä hankkeessa, ja tällä hetkellä esimerkiksi intersukupuolisuudesta on tekemässä yhtä tekstiä, jos tarkastelen sitä, että miten intersukupuolisuus voitaisiin saada niin kuin moninaisella tavalla, koska se on jo itsessään hyvin moninainen ilmiö ja hyvin monenlaisia niin kuin ihmisiä ja ihmisryhmiä, monenlaisia lääketieteellisiä diagnooseja voi olla ja kokemushistorioita taustalla, että se ei ole niin kuin, nämä ei ole niin kuin välttämättä kauhean yksinkertaisia ratkaisuja, että edelleenkään pelkästään niin kuin hyvästä tahdosta kyse, vaan tai sen puuttumisesta, vaan myöskin sitten siitä, että on aika haasteellista löytää oikeanlaisia tapoja, jotta se moninaisuus saataisiin sinne sitten moninaisella tavalla mukaan. Ja sitten meillä tehdään myös yhteistyötä sidosryhmien ja monien muiden tahojen kanssa, ja tässäkin nyt tämän aamupäivän osalta niin yhdenvertaisvaltuutetun toimisto ja tasa-arvotiedon keskus on meidän hankkeen sidosryhmänä, mutta myöskin sit monimuotoiset perheet, verkostoja, SETA ja SETA jäsenjärjestö Dreamway Clubin kanssa tehdään myöskin tutkimusyhteistyötä. He on toteuttanut tänä vuonna transihmisten työelämäkokemuksesta kyselyn, josta varmasti kuullaan myös sitten tämän syksyn ja ensi kevään aikana lisää. Kiitos. Kiitoksia. Ja nyt on niin hyvä, elekää menkö vielä pois, koska nyt on niin hyvä tilanne, että nyt muutkin kuin Marjut ja Jyrki saavat puhua. Meillä on täällä Anni ja Niina jossain päin salia, jotka voivat kuljetella mikrofonia. Ja kun he näkevät, että teistä joku haluaa jotakin sanoa, niin olkaa hyvät ja nostakaa kättä pystyyn. Sillä välin, kun mietitte, niin kommentoin tota, että toi vessa on itse asiassa hirveän hyvä monenlaisten asioiden näyttämö tässäkin mielessä, koska kun se ei ole pelkästään se sukupuoli, vaan sittenhän se on myöskin, että pääseekö, onko se sillä tavalla esteetön, että sinne pääsee kaikenlaisilla pyörätuoleilla ja muilla välineillä, onko siellä sopivia kahvoja, kääntymiskulmia. Mutta sitten mulle tulee mieleen tämän lisäksi myös muita asioita, joita sinne sen nimenomaan vessanäyttämön kautta voi tarkastella, koska ajattelen erästä suomalaisessa julkisessa tilassa olevaa hienoa design-vessaa, jossa kaikki oli niin monimutkaista, että ainakaan kaltaiseni suomalainen tämmöinen perushenkilö ei pystynyt ymmärtämään, miten siitä hanasta saadaan vettä. Ja sitten siihen oli pantu semmoinen kyltti, missä suomeksi selostettiin, että mitä vipua pitää vääntää, mihin suuntaan, että siitä saataisiin vettä. Niin tässähän ollaan sitten jo tekemisissä myös esimerkiksi kielen ja kulttuurin kanssa, että jos pitää tämmöisiä kylttejä laittaa, niin millä kielellä ja minkälaisilla symboleilla ja miten tämä selitetään tämä hanan käyttäminen. Että WC on itse asiassa tämmöisenä väistämättömänä paikkana aika mielenkiintoinen näyttämö tälle kaikille tarkastelulle. Hyvä. Onko jollakulla mielessä jotakin? Just nyt ei satu silmää. Kysynpä vielä toisen asian. Oletteko miettineet sitä intersektionaalisuuskäsitettä, että miten se voisi suomentaa semmoiseen niin kuin yleiseen keskusteluun sopivaksi? Tutkijat voivat tietenkin keskenään puhua millä sanoilla tahansa, mutta että sitten jos pitäisi ihmisille kommunikoida laajemmin, niin mitä se on suomeksi? Miten sen selittäisi? No me ollaan käytetty sitä päällekkäiset tai risteävät erot, mutta tutkimuksessa varmaan on niinku hirveän monenlaista intersektionaalisuuden tutkimusta, että voi olla niinku rinnakkaisia eroja, risteäviä, päällekkäisiä, eri tavoin. Et lähinnä kysymys, ja ehkä myöskin tasa-arvopolitiikan osalta, niin voisi miettiä sitä, että miten niitä ottaa, mitä eroja ensinnäkin nostaa siihen keskusteluun, ja välttämättä aina ei ole hyödyllistä, että ne kaikki on niin kuin mukana jossain toimenpiteessä, vaan että mihin painotetaan tällä hetkellä, mutta tarkastellaan sitten, että aivan, mitä ongelmia joidenkin erojen poisjättäminen aivan, että mitkä eroavaisuudet ovat kulloinkin relevantteja ylipäätään, että eihän niitä tarvitse roikottaa mukana, jos niillä ei ole mitään tekemistä jonkin asian kanssa. Joo, siellä on takarivissä kysymys, ole hyvä. Tommoseen mä en ole ennen mikrofoni puhunut. On tommonen kiva yes. Kuutio, niin puhut sille kuutiolle. Se on ihan normaalia. Okei, okay, Marian Lakseen. Ne oli erittäin mielenkiintoisia teidän alustukset. Etenkin tämä Jukka, kun sä puhuit tästä sanasta,
sukupuoli. Mä en ole koskaan tullut ajatelleeksi, että se on suku ja sitten puoli. Mutta siinä mielessä se on mielenkiintoista, että kuka on sen keksinyt suomen kieleen, koska ruotsin kielessähän se on jotain muuta ja muissakin kielissä aivan jotain muuta. Et se on musta oikein mielenkiintoista, että pitääkö sitä Agricolaa nyt syyttää siitä, että meillä on tämmöinen sana. Mutta sitten mä olisin kysynyt sulta, Marjut, mitä se tarkoittaa, mitä te tarkoitatte moninaisella ihmisellä? Kun siinä oli se kolmas siellä. Mä ymmärrän kyllä niin kuin moninaisia ihmisjoukkoja, mutta mikä se moninainen ihminen on? Kiitos Manne ja mukava nähdä sinua ja tosiaan kieli är meningsfull, det är ju sant. Men tämä sana sukupuoli, niin kuin en ole kielitieteilijä, täällä on varmaan paljon parempaa asiantuntemusta sitten siihen, mutta tosiaan tämä oli varmaan... Se oli varmaan se seuraava. Se taulukko. Mä luulen, että se oli moninaisten ihmisten. Joo, moninaisten ihmisten. Eli tällä viittaamme siihen, että koska meillä on tämä intersektionaalinen näkökulma, eli me emme tarkastele vaan, että kuinka johtajanaiset voivat pärjätä paremmin urallaan. Me tarkastelemme myös sitä. Mutta moninaiset ihmiset, tarkoitamme sitä, että on erilaisia ihmisryhmiä. Me kaikki kuulumme varmaan monenlaisiin, ja meidän positiomme muuttuu. Että se voi olla tällä hetkellä, me olemme jossain työroolissa, ja meidän positiomme voi olla täällä vaikkapa asiantuntijapositio tai jotakin muuta, mutta sitten siellä kotona tai työpaikalla tai jossain muualla se meidän rooli ja ne erilaiset liittyen vaikkapa ikään tai sukupuoleen tai luokka-asemaan, että se myöskin muuttuu. Mutta täällä moninaisten ihmisten pääsy työelämään, ajattelemme sitä, että esimerkiksi tässä ensimmäinen tämä positiivinen työelämän kierre, meillä on niin kuin kohteena siinä 50 plus ihmiset, erityisesti nyt tällä hetkellä maaseutu, tuommoisissa pienimmillä kunnilla. Kuinka me voitaisiin edistää heidän mahdollisuuksiaan päästä työelämään ja toimia sillä tavalla, että he saisivat myöskin uusia urapolkuja. Tai sitten, mitä Jukka puhui tässä, tämä 3B, nuorten näkökulma, ei pelkästään niin sanotusti tytöt ja pojat ja kuinka diipadaapadaa, vaan kuinka esimerkiksi ei-heteroseksuaaliset transnuoret, kuinka heidän tilanteensa voi olla erilainen, ja erilainen vaikkapa nyt kaupungissa tai maaseudulla. Ja ylipäätään, eli tätä me tarkoitamme tällaisen moninaisuudella, niin moninaisten ihmisten. Auttoiko yhtään? Mä voisin vielä jatkaa tästä kielijutusta, että näissähän usein, varsinkin tässä transterminologiassa, niin ne on otettu niin kuin lainasanoina ulkomailta, ja sitten kun niitä on Suomeen tuotu, niin niiden merkitys on voinut matkan varrella toisaalta vähän muuttua, mikä on tietysti sinänsä ihan hyvä, että jos se muutos on hyödyllinen. Joskus niitä on käännetty väärin Suomeen ja otettu sitten se aika ongelmallinen seksuaalipäätteinen sana mukaan, mikä tietysti johtaa harhaan, että kysymys olisi seksuaalisuudesta, vaan kysymys on sukupuolesta transkuvioiden osalta. Mutta mun mielestä tämä olisi myös sellainen kenttä, mikä vaatisi sellaista suomalaista keskustelua tai Suomessa tapahtuvaa keskustelua, että miten täällä omissa kieliyhteisöissä niin voitaisiin löytää sellaisia omanlaisia sanoja, jotka toimisivat niin suomalaisessa kontekstissa. Ja tästä on mun mielestä hyvä esimerkki se, että nyt viimeisen muutaman vuoden aikana niin suomalaiset transaktivistit on kehittänyt tämän muun sukupuolinen yhdeksi tällaiseksi termiksi, jota vastaavaa ei niin kuin muualla ilmene. Että tämä niin kuin tilaa uusien sanojen kehittämiselle varmaan tälläkin alueella on. Näinpä se on, ja näitä suomenkielisiä sanojahan ei kukaan muu kehittele kuin me suomenkieliset, eli meidän itse on sitä nyt sitten keksittävä näitä sanoja, ja mulla tuli myös tuosta kysymyksestä vielä mieleen se, että se on hieno esimerkki toi sana sukupuoli siitä, miten me sanoilla yritämme kuvastaa ajatteluamme, mutta samalla ne sanat muokkaavat meidän ajatteluamme. Eli näitä kun yrittää tunnistaa, että millä tavalla sana sukupuoli johtaa minun ajatuksiani tästä asiasta, tästä sukupuolesta, että miten se itse sana siihen vaikuttaa, niin näin kun oikein vaikeiksi mennään, niin sitten mietitään joka sana vielä erikseen. Kiitoksia Marjut ja Jukka.